Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. SP500 on tullut vihdoin kutittelemaan taas niitä kesäkuun pohjia. Onko syytä olla huolestunut? Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ja tänään on ehkä hieman erilainen tämä agenda, eli normaalisti me katsotaan teknisen analyysin avulla, että mitä sinne pörsseihin oikein kuuluu tällä hetkellä. Sitten meillä on vähän slideja, mutta meillä on tänään myös lisäksi katsojatoiveita mukana, eli me ollaan saatu hirveästi palautetta siitä, että pitäisi käydä enemmän läpi sitä, että miten teknistä analyysiä voi ja tulee käyttää markkinoilla. Niin nyt tehdään tästä eteenpäin viikoittain aina sellainen pikkuinen pläjäys näitä TA-juttuja ja katsotaan vähän, että millaisia indikaattoreja siellä on mahdollisesti, mitä TA ylipäätään on ja mitä kaikkea sitä dataa, mitä siellä graafilla näkyy, niin miten sitä voi ylipäätään lukea. Jes, lähdetään tänään perusteisliikenteeseen. Otetaan tuommoinen lyhyt osio aina jokaisen Traders Clubiin ja viedään sitten hommaa vähän eteenpäin tässä tulevissa jaksoissa. Mutta mitä siellä pörssissä oikeastaan on tapahtunut nyt? Sen mä ainakin tiedän, että shortti rullaa edelleen ja se näyttää hyvältä. Joo, tosiaankin syyskuu on ollut nimensä veronen ja markkina on tullut alaspäin. Tosi heikko kuukausi on meneillään ja tosiaan breikattiin ne meidän nousevat trendilinjat. Mennään katsomaan graafeilta, että miltä ne näyttää nyt. Kuten totesin tuossa jakson alussa, niin SP500, se kutittelee siellä nyt sitten noita kesäkuun pohjia. Ei ainakaan teknisessä kuvassa näytä hirveän houkuttelevalta tämä graafi. Joo, tosiaankin todella heikko on ollut indeksi ja viime viikolla me tiedettiin, että me tullaan näkemään loppuviikosta iso liike ja suunta oli vaan kysymysmerkki. Sen takia oltiin aika neutraalissa moodissa ja katsottiin, että mitä sen Fedin jälkeen oikeastaan tapahtuu. Ja täältä breikattiin tosiaan nämä nousevat trendilinjat, voidaan ottaa ne tässä vaiheessa pois, koska ne ei ole niin merkityksellisiä. Niin nähdään, että ollaan täällä vuoden pohjissa. Eli eilen käytiinkö suurin piirtein 4 pisteen päässä tuosta vuoden pohjasta. Ei vielä rikottu sitä, mutta hyvin lähellä ollaan. Eli tekninen kuva on kääntynyt selkeästi heikompaan suuntaan, mutta tässä on myös taustalla nyt 2 viikon niin voimakas laskujakso. Ollaan tosi ylimyydyssä tilassa, eli voi myös olettaa, että näiltä tasoilta voidaan saada jonkunlaista pomppua. Tuleeko se tästä ennen pohjan rikkomista tai pohjan rikkomisen jälkeen, niin luultavasti jonkunlainen pomppu tässä niin kuin varmaan seuraavan viikon aikanakin tullaan näkemään tuolla indekseissä, koska toi tilanne on sen verran ylimyytynyt. Meillä on 5 punaista päivää ennen tätä päivää tullut putkeen, sitä ennenkin noi vihreät päivät, mitä tuolta näkyy, niin on niin kuin hyvin pieni, eli toi liikkeen voimakkuus, mikä ollaan nähty, ja nuo laskuprosentit näinkin isossa indeksissä kuin SP500, niin on tosi raju tähän 2 viikkoon. Eli jonkunlainen pomppu varmaan jossain vaiheessa tulee, mutta sitten onkin mielenkiintoista, että minkälainen sen tilanteen se kehittää. Eli nyt kun ollaan tultu näin lähelle näitä edellisiä pohjia, niin jos tosiaan ei saada niin kuin supervahvaa pomppua, niin tästä voi oikeastaan lähteä hakemaan sen jälkeen sitä shorttipaikkaa. Eli nyt näin vahvan liikkeen jälkeen en lähtisi suoraan shorttaamaan tätä, vaan toivoisin ennemminkin, että saataisiin tämmöinen pieni, sanotaan tämmöinen bear flagi, eli mennään pikkasen sivuttain kautta ylöspäin tässä joidenkin päivien ajan, ehkä jopa viikon ajan, ja sen jälkeen, jos tullaan uudestaan lähelle näitä samoja pohjia, niin se voi toimia niin kuin paljon paremman todennäköisyyden shorttipaikkana kuin mikä se olisi nyt, jos yrittäisi sitä niin kuin superylimyytyä markkinaa shorttaa näiltä tasoilta. Pikkuhiljaa aletaan olla myös niillä tasoilla, mitä silloin keväällä ennustelin ja odottelin, että tultaisiin tällä viikkotasolla tänne 200 liukuvan keskiarvon tienoille. Nythän me aletaan olla aika lähellä jo sitä ja voisi ainakin olettaa, että se on looginen longipaikka, että sit jos ja kun sinne asti sitten tullaan. Toki, niin kuin teknisessä analyysissä aina, niin sehän nyt ei tietenkään ole mikään varma tukitaso, mutta sitten siinä on myös taas kääntöpuolena se, että jos sitä tullaan läpi, niin se voi olla hyvinkin raju se lasku sen jälkeen. Et jos me vedetään tuolta Fibo-tasot tuolta koronapohjista tuonne all time high lukemiin, niin me saadaan taas tänne tämä sun mainitsema kultainen ostoalue, eli tämä 382-618 tasot. Eli voisin olettaa ainakin, että jos tuosta 200 liukuvasta tullaan läpi, niin sitten toi vihreä ja punainen vaakaviiva ainakin toimisi sitten seuraavina loogisina pomppupaikkoina.
Joo, kyllä tuossa edelleenkin tälleen pidemmältä aikaväliltä, kun tarkastellaan, niin löytyy ihan järkeviä tukitasoja, kuten mainitsit. Eli ensimmäinen tukitaso on tietysti tämä tupla pohja tässä, missä nyt ollaan, ja sen jälkeen heti alle 100 pistettä alempaa löytyy tämä nouseva 200 liukuva keskiarvo. Korostan, että se on nouseva edelleenkin, eli käytännössä niin kuin tämä pitkän aikavälin trendi viikkotasolla on kuitenkin nouseva vielä, kun jos katsotaan 200 liukuvaa keskiarvoa. Ja sen alapuolelta nopeasti löytyy sitten toi 3500 taso, mikä oikeastaan näkyy aika mielenkiintoisen tasona täällä muutenkin, kun katsoo tuonne vasemmalle. Sieltä on löytynyt aikaisemminkin vastustasoa. Nyt kun tullaan ylhäältä päin alaspäin, niin yleensä vanha vastustaso voi toimia myös sitten tukitasona. Ja samaan aikaan, kun se on toi 50% Fibonacci, niin näillä Fibonacci-tasoilla on ollut selkeästi merkitystä tänäkin vuonna tuossa laskussa, että ne on ainakin jonkunlaisia reaktioita moneen kertaankin aiheuttanut oikeastaan markkinoilla. Jos siirrytään Jenkeistä Eurooppaan, niin täällä ollaan oltu heikompia, eli Saksassa DAXi on laskenut jo uusia vuoden pohjia. Eli täällähän käytiin useamman kerran näitä pohjia koputtelemassa, ja mitä useamman kerran niitä koputellaan, niin sitä todennäköisempää se yleensä on, että jossain vaiheessa mennään myös läpi. Ja itselläkin, kun se negatiivisempi näkemys oli tänne Euroopan indekseihin, niin otin itse asiassa shorttia tuossa ennen sitä Fedin kokousta, koska siinä vaiheessa oli hyvin todennäköistä, että saadaan se iso liike jompaan kumpaan suuntaan tiukalla stopilla, viputuotteella. Ja kun tosiaankin toi breakdowni tapahtui, eli tultiin tänne uusiin vuoden pohjiin, niin otin voitot siinä kohtaa tuosta viputuotteesta. Sillä sai yli 200% tuoton, että siinä vaiheessa, kun sen otti käytännössä suojaamaan sitä salkkua, vaikka sillä olikin vaan se yksi rivi, aika iso rivi Teslaa, niin se itse asiassa tuotti enemmän kuin mitä sitten taas Tesla ehti laskemaan tuossa noina isonakin laskupäivinä, eli käytännössä oma salkku viimeisen viikon aikana nyt noussut siitä johtuen, kun otti shorttia tuonne indekseihin odottaa breakdownia. Eli tässäkin vaikeassa tilanteessa, niin vaikka ei paljon positioita tuossa salkussa ole ollut, niin pienillä tuommoisilla justeerauksilla on saanut tuottoa salkkuun ja säästynyt niiltä isoimmilta tappioilta. Eli siinäkin sen jälkeen, kun Fedin kokous oli ollut ja pari tuntia sitä oltiin pureksittu siinä, niin ennen closea keskiviikkona, niin suli myös osan noista Tesla-positiosta sen takia, että se näytti siltä, että markkina ei tykännyt siitä, mitä Fedillä oli sanottavaa, ja odotin, että se lasku voi jatkuu, ja niin se oikeastaan jatkuikin siellä Teslan puolella sitten seuraavina päivinä, että siitäkin kannalta sai pikkasen niin kuin laskettua sitä riskiä ja pienennettyä sitä tappioa, mikä siitä nyt olemassa olevasta rivistä Teslassa tuli sitten. Ja nyt kun päästiin puhumaan tuosta Teslasta, niin oikeastaan tähänkin voisin kommentoida sen verran, että Teslahan on pärjännyt huomattavasti paremmin kuin markkina. Kuten huomaa, että siinä missä markkina on lähellä näitä kesäkuun pohjia, niin Tesla on täällä vielä useita 10% korkeammalla. Ja tämä varmaan osittain johtuu siitä, että markkina on muuttanut odotuksiaan Teslan loppuvuoden hyvän tuloksen suhteen, eli sieltä varmaan on tulossa ihan hemmetin hyvät luvut tässä 3. kvartaalilla ja 4. kvartaalilla, mutta mua itteeni tässä vaiheessa oikeastaan näistä niin kuin makroseikoista johtuen alkaa pikkasen pelottamaan Teslan suhteen se, että kuinka toi Teslan kysyntä tässä niin kuin loppuvuoden aikana tulee elämään ja oikeastaan varmaan niin kuin ensi vuoden alkupuolella kanssa. Eli Teslallahan rajusti tällä hetkellä skaalautuu tuo tuotantokapasiteetti. Kakkoskvartaalilla tuotettiin 260 000 autoa, tällä kvartaalilla 360 000. Ensi kvartaalilla se tuotanto kasvaa jo 450 000 autoon ja sitten ensi vuoden ensimmäisellä kvartaalilla luultavasti yli 500 000 autoon. Niin siinä, missä se tuotantokapasiteetti skaalautuu tällä hetkellä niin nopeasti, niin en ole ihan varma, että saako tässä heikossa taloustilanteessa, missä kuluttajien luottamus kaikilla Teslan päämarkkinoilla, Jenkeissä, Kiinassa, Euroopassa on aivan pohjamudissa oikeastaan niin kuin all-time low-tasoilla, niin saako Tesla kasvatettua se tilausmäärää niin nopeasti, kun se tuotantokapasiteetti kasvaa. Ja se voi aiheuttaa sen, että hetkellisesti nämä Teslan backlogi ja tilauskanta laskee aika nopeasti, toimitusajat lyhenee, ja sitä voidaan ehkä sitten Teslan puolelta kompensoida sillä tavalla, että lasketaan hintoja. Ja tässä kun puhutaan kalliisti arvostetusta yhtiöstä, niin tämmöiset signaalit voi aiheuttaa markkinalle kysymysmerkkejä siitä kasvun hidastumisesta, jolla voi olla vaikutus sitten tuonne osakekurssiin. Eli tässä on niin kuin joitain tämmöisiä signaaleja, jotka selkeästi
kasvattaa tällä hetkellä, etenkin lyhyellä aikavälillä, niitä riskejä Teslan osakkeen suhteen, minkä takia niin kuin oma näkemys tälleen niin kuin seuraavan 6-12 kuukauden aikana on niin kuin hieman varovaisempi kuin aikaisemmin Teslan suhteen johtuen tästä superheikosta taloussuhdanteesta, jossa välttämättä tämmöisiä premium-hintaluokan autoja ei niin vaan lähdetä ostamaan. Ja jos mietitään Euroopankin tilannetta, niin en ole varma, että kuinka moni nytten talvea vasten nimenomaan haluaa lähteä hankkimaan noita sähköautoja. No tämä äskeinen puheenvuoro, niin se varmaan myös pätee aika moneen muuhunkin yritykseen kuin pelkästään Teslaan. Että se on oikeastaan se syy, minkä takia mä en itse ainakaan ole indeksikehityksen kannalta hirveän toiveikas. Joo, kyllä tässä on toi makronäkemys kääntynyt pikkasen negatiivisemmaksi itselläkin, ja kyse on nimenomaan osakekurssien suhteen aina siitä, että mitä siihen osakekurssiin on niin kuin ladattu, mitä ne on ne odotukset, mitä siihen on ladattu. Ja niin kuin Tesla on pärjännyt markkinaa paremmin, niin sekin osittain kertoo siitä, että siihen on ladattu nyt niin kuin parempia odotuksia kuin ehkä markkinaan keskimäärin, kun markkina on yleisesti laskenut niin rajosti. Sitten taas jos verrataan ehkä niin kuin toista ääripäätä, niin voidaan katsoa näitä suomalaisia osakkeita, oli ne sitten Harviaa, Guuteeta, Kamuksia tai jotain muuta, joiden kurssigraafit näyttää tältä. Eli nämä on käytännössä vain jatkanut päivästä toiseen uusien pohjien tekemistä. Ja näistä taas niin kuin oikeastaan paistaa se, että sijoittajat ei juurikaan odota näitä hirveän paljon enää. Että tänne on ladattu jo aika paljon pettymyksiä sisään näihin osakekursseihin. Ja ennemminkin niin kuin näissä edellä mainituissa tapauksissa pikkasen kiinnostaa jo näiden lisääminen näitä matalilta tasoilta sen takia, että mitä jos kaikki ei meekään niin huonosti, kun markkinat tuntuu tällä hetkellä hinnoittelevan. Eli jälleen päädytään siihen, että enemmän on merkitystä siitä nimenomaan, että mitä odotuksia niihin osakekursseihin on tällä hetkellä ladattu ja mikä se on se toteuma niin siellä yrityksien fundamenttien puolella, mutta toki myös sitten tuolla niin kuin makron puolella ja sen puolella, että mitä osakemarkkina kokonaisuutena tekee, koska se kuitenkin rajusti liikuttaa näitä yksittäisiä osakkeita myös se, että minne markkina ylipäätänsä menee. Osakkeet on tullut nyt aika rajustikin alas viime viikon aikana, niin onko siihen oikeastaan mitään semmoista selkeää syytä, että viime viikolla me katsottiin niitä korkoja ja nehän menee sillä vähän niin kuin käänteisesti käsi kädessä, että silloin kun korot nousee, niin osakkeet tulee alas ja toisinpäin. Ja koroissahan me nähtiin vähän isompi pomppu, että tämä nyt varmaan ainakin omalta osaltaan selittää ainakin vähän, että minkä takia osakemarkkinat on tullut kanssa niin rajusti alaspäin. No tosiaan korot on selkeästi se vahvin ja isoin syy, että minkä takia ollaan nähty niin iso liike taas tuolla osakemarkkinoilla alaspäin. Eli siinä missä korot nousee, niin osakemarkkinat tulee keskimäärin alaspäin. Viime viikolla kun kuvailtiin jaksoa, niin oltiin alle 4% tässä 2-vuotisessa korossa. Eilen käytiin korkeimmillaan 4,36%. Eli taas ihan jättimäisen suuri liike korkomarkkinoilla, jotka keskimäärin ei liiku niin paljon. Ollaan nähty tässä viimeisen viikon aikana, mikä on vahvistanut sitä liikettä tuolla osakemarkkinoilla alaspäin. Ja mä en ole itse uskonut, että nämä korot jatkaa nousua näin korkealle, näin nopeasti, tai oikeastaan ylipäätänsäkään. En uskonut, että nähdään tämmöisiä 4,5% lähenteleviä korkotasoja näissä lyhyiskoroissa. Eli nämä näin korkeat tasot on kyllä aika tappavia tuolle osakemarkkinalle tällä hetkellä, niin kuin myös koko taloudelle. Eli kun tiedetään, että minkälaisessa velkavetoisessa taloudessa tässä eletään molemmin puolin Atlanttia, niin siinä vaiheessa, kun korot nousee, niin ne kyllä aiheuttaa tosi isoja ongelmia tuonne taloudelle, niin yrityksille, valtioille kuin kotitalouksillekin. Kaikki tiedetään, että kun ainakin asuntovelalliset tietää, että kun tuo Euriborin tarkastuspäivä tulee, niin sieltä tulee oikeasti aika rapsakka korotus niihin korkoihin. Eli sanotaan näin, että jos sulla on 500 000 euron laina kotitaloudessa, niin pelkkä se korkokulun lisäys, mikä tämän vuoden aikana Euriborin noususta johtuen on tullut, kun Euribor on nyt noin 2,5%, on yli 1 000 euroa kuukaudessa pelkkää sitä korkokulua lisää siihen lainanmaksuun. Eli aika isoja summia, kun ottaa huomioon vielä sen, että mitä muuten on tapahtunut taloudessa ja kuinka muuten inflaatio on nostanut kaiken hintaa, niin kyllä toi alkaa nämä korkeammat korkotasot kuristamaan sitä talouden kasvukykyä aika nopeasti näillä korkotasoilla jo. Sitten jos tarkastellaan pörssejä vielä niin kuin slaidien kautta, niin tämä nykyinen Nassen lasku, niin sehän jököttää aika lailla tuolla niin kuin keskiarvolaskussa, että jos katsotaan kaiken näköisiä karhumarkkinoita tuolta 70-luvulta lähtien, niin
tämä tämän hetken lasku, niin sinne se uppoo aika nätisti tuonne keskiarvon ja mediaani tuntumaan tässä taulukossa. Joo, tosiaankin tässä kahdella eri akselilla tosiaankin se karhumarkkinan pituus sekä sitten se syvyys, eli kuinka monta prosenttia lasketaan sieltä huipusta pohjiin. Ja jos nyt näille tasoille jäätäisiin Nasdaqissa, niin se olisi nimenomaan siellä keskiarvon ja mediaanin tuntumassa niin laskun suhteen kuin myös laskun pituuden suhteen. Eli siinä mielessä voidaan sanoa, että tämä karhumarkkina alkaa olemaan jo aika vanha, missä me eletään. Eli niin kuin tuosta graafilta näkyy, niin toki historia tuntee karhumarkkinoita, jotka on voinut olla vielä tuplasti tai jopa sitäkin pidempiä kuin tämä karhumarkkina, missä nyt ollaan, tai missä ollaan voitu laskea tuplat siihen, mitä nyt tähän mennessä ollaan laskettu. Mutta jos katsotaan kaikkien keskiarvoa, niin aletaan olla siellä keskiarvon tuntumassa, eli voi sanoa ainakin näin, että ehkä kuitenkin ennemmin siellä voiton puolella kuin siellä karhumarkkinan alussa. Eli Nasdaqkin teki huipun tuossa viime vuoden lopulla, eli kohta ollaan jo vuosi eletty sitä karhumarkkinaa. Toki ehkä niin kuin mun mielestä poikkeuksellinen piirre tässä tällä kertaa on ollut se, että noi pääindeksit teki huiput paljon myöhemmin kuin moni niistä suosikkiosakkeista, jotka teki huipun jo silloin viime vuoden helmikuussa, eli noin 8 kuukautta aikaisemmin kuin missä Nasdaq teki huipun ja SP teki huipun vasta tammikuussa 2022. Riskienhallinnan näkökulmasta tämä ehkä jopa kertoisi siitä, että nyt kun ollaan keskiarvojen mediaanin tuntumassa, niin nyt alkaisi ehkä pikkuhiljaa ainakin ole se oikea aika ruveta ostelemaan salkkuun kaiken näköistä tavaraa. Eivät ole nyt ihan kaiken näköistä, mutta niin kuin ymmärrätte, niin jotain hyviä, fiksuja sijoituksia. Toki siellähän saattaa olla sitten näitä tämmöisiä hairahduksia, niin kuin tuo IT-kupla, että sitten vedetäänkin vielä monta vuotta tässä näin putkeen alaspäin, mutta nimenomaan riskinhallinnan näkökulmasta, eli mitä jos tämä onkin pohja, et menetä nousuja. Mitä jos tämä ei olekaan vielä pohja, niin okei, sä oot laittanut vaikka vasta osan rahoista liikkeelle töihin, jolloin sä kumminkin menetät sitten tässä jonkinnäköisessä juoksussa sitten jonkun verran rahaa, mutta sitten kun lähdetään taas uuteen nousumarkkinaan, niin oot ainakin ostanut semilähellä pohjia. Kyllä, varmaan niin kuin tässä kohtaa, etenkin jos ei vielä ole aloittanut, niin se ajallinen hajauttaminen voi toimia todella hyvin. Ja etenkin kun hajauttaa vielä hyviin yhtiöihin, jotka nyt tässä laskumarkkinassa aina laskee kaikista ne parhaimmatkin yhtiöt. Eli ei kannata katsoa niitä yhtiöitä välttämättä, mitkä on laskettu eniten, koska ne on yleensä niitä heikkoja yhtiöitä, vaan ennemminkin kannattaa tehdä fundamenttianalyysiä kanssa. Ja koittaa poimia sieltä niitä parhaita helmiä, jotka on laskenut ikään kuin vähän niin kuin turhaankin, vaikka välttämättä sen yhtiön fundamentit ei ole heikentynyt samassa suhteessa kuin se lasku on ollut. Mutta jos mennään vähän lyhyemmän aikavälin slaidiin ja tarkastellaan sitä, että kuinka moni SP500-indeksin yhtiö on tällä hetkellä 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella, niin ollaan jälleen palattu näihin äärimmäisen ylimyytyihin arvoihin, joissa käytiin myös tuossa kesäkuun pohjassa. Eli näitä kuten tästä datasta näkyy, niin näin ylimyytyjä arvoja nähdään tosi harvoin koko vuosikymmenenkään aikana. Eli tuosta näkee, että vaan noin 3% noista yhtiöistä on yli 50 liukuvan keskiarvon, ja se on todella harvinaista, ja usein ennemminkin merkkaa niitä pohjia, tai ainakin niitä välipohjia noissa laskuissa, ja sitten tarjoaa ihan niin kuin hyviä ostopaikkoja kanssa. Eli tämä merkkasi aika pitkälti sitä pohjaa tuossa kesäkuussa, katsotaan mikä markkinareaktio tällä kertaa on, kun ollaan näin ylimyydyssä tilassa. Ja muutenkin tuntuu siltä, että tuolla markkinalla on ihan äärimmäistä paniikkia oikeastaan huomattavissa. Eli jos tarkastellaan putteja, eli vakuutuksia, mitä tuolla on myyty tai ostettu, niin puttien määrä on kaikkien aikojen huipussa tuossa viime viikon lopulla. Eli markkinatoimijat, sijoittajat on tosi pelokkaina, ja osittain voi sanoa kyllä, että paniikissa, kun katsoo näitä kaikkia dataa, mitä tuolta markkinalta tulee. Eli tosi harvoin nähdään tämmöisiä lukemia. Toki karhumarkkinoissa nämä äärimmäisen paniikin hetket voi jatkua paljon pidempään kuin nousumarkkinassa, että silloin kun ollaan nousumarkkinassa, niin nämä on tosi hyviä merkkejä pohjasta, kun saadaan isoja spikeja näissä lukemissa, mitä tarkastellaan tässä, mutta karhumarkkinassa se ei välttämättä tarkoita sitä, että tämä olisi se ihan viimeinen pohja, mutta usein nämäkin on aika lähellä semmoisia välipohjia, joissa nähdään ainakin jonkunlaisia helpotusraatoja
karhuaralla ja karhumarkkina-aralla ja niin edespäin. Toki joku niistä pohjista on sitten myös se viimeinenkin pohja siinä karhumarkkinassa, mutta se on vaikeampi kysymys, että milloin se on. No näitä tämän tyyppisiä riskimittarikuviahan näkyy ainakin Twitterissä jonkun verran, että jengi haluaa olla mieluummin shorttina tällä hetkellä kuin longina. Ja mä oon itse miettinyt, että minkä takia tämä on näin, koska sitten taas toisaalta niin ainakin tämä finanssikriisi, niin se on niin kuin meidän elinajan the crash ollut ainakin tähän mennessä. Niin minkä takia nyt nämä luvut on niin paljon suurempia kuin mitä silloin? Mä oon ehkä itse tullut siihen lopputulokseen, että sijoittaminen ja treidaaminen ylipäätään, niin se on nostanut enemmän päätään. Me nähdään ihan vaikka Nuunetin datastakin, että viputuotteita käytetään paljon enemmän, treidaajia on paljon enemmän kuin nykyään ylipäätään maailmassa, ei pelkästään niin kuin Nordnetilla. Niin voisiko se jollain tapaa vähän vääristää näitä lukemia siinä mielessä, että nämä ei ole täysin vertailukelpoisia edes tämänhetkinen graafi kuin mitä se on ollut silloin 2008-2009. Ja toi on aivan varmasti täysin totta, että optioita käyttää nykyään niin paljon laajempi massa, että myös nämä nimelliset dollarimäärät on paljon suurempia kuin koskaan aikaisemmin. Ja sen takia nämä ei ole täysin vertailukelpoisia, jos vertaa vaikka tuonne finanssikriisiin. Kun mä sanoisin, että ennemminkin nyt tässä viimeisen parin vuoden aikana nämä luvut on taas enemmänkin vertailukelpoisia kuin aikaisemmin. Että oikeastaan nyt ollaan jo nähty, että tässä viimeisen tai vuoden aikana iso osa niistä, jotka teki optiokauppaa tuossa koronapohjan jälkeen, niin on lähtenyt markkinoilta. Itse asiassa optiovolyymit on ollut jonkun verran laskussa, ja nyt kun nähdään tämmöisiä ääriarvoja ja uusia huippuja, se kertoo kuitenkin siitä, että on selkeästi poikkeuksellista pelkoa markkinalla, vaikka tässä on vaikea sanoa, että onko tämä nykyhetkinen pelko isompaa kuin silloin finanssikriisissä, ja sitä suhteuttaa siihen, että kuinka paljon optioita silloin käytettiin. Mutta jos mennään semmoiseen sentimenttimittarin taas, jota on kerätty aikaisemmin ja vuodesta 1987 lähtien oikeastaan samalla tavalla, niin se on tämä yksityissijoittajien sentimentti, jos kysytään, että miten näkee osakemarkkinan kehityksen seuraavan 6 kuukauden aikana, ja täällä saatiin sitten semmoisia ääriarvoja, mitä ei ole kertaakaan nähty sitten maaliskuun 2009, eli sen finanssikriisin pohjan. Eli karhujen määrä hyppäsi yli 60% tuossa viimeisimmässä viikkokyselyssä. Samaan aikaan härkien osuus tipahti 17,7%, mikä sekin on yksi 20 lukemasta, jotka on matalimpia siitä lähtien, kun tämä data on tosiaan vuodesta 1987 lähtien kerätty. Eli poikkeuksellisia ääriarvoja, ja näistäkin voidaan jotain johtopäätöksiä vetää. Eli jos katsotaan sitä, että milloin vastaavia ääriarvoja ollaan mitattu, niin ainakin tässä 90-luvun jälkeen näitä havaintokertoja löytyy tämmöisistä ääriarvoista 5 kertaa, ja tuossa graafista näkyy, että mitä markkinoilla on tapahtunut sen jälkeen. Eli ne on ollut aika lähellä pohjaa ainakin, milloin näin kovia ääriarvoja ollaan mitattu. No, kausivaihteluhan myös tukee tätä väitettä, että nyt oltaisiin niin kuin ainakin lähellä pohjia, koska syyskuu ylipäätään, niin sehän on vähän paskempia osakemarkkinoilla, kun taas sitten loppuvuosi, eli tämä viimeinen Q4, niin sen pitäisi olla ainakin semisti ruususempi. Joo, no syyskuu ainakin on ollut nimensä veroinen, kuten tuossa aikaisemminkin totesin, joten saas nähdä, että mitä tuossa loppuvuodena tapahtuu, että onko se nimensä veroinen, eli se kaikista vahvin kvartaali vuodessa. Ja jos hakee pikkasen dataa vähän sen tueksi, että saatettaisiin olla lähellä jonkunlaista pohjaa tässä laskumarkkinassa, niin löytyy ihan tämmöinen mielenkiintoinen tilasto siitä, että jos laitetaan tämmöisiä laskuja ja pohjia, mitä ne on muodostaneet, ja puhutaan tässä tämmöisestä 18 kuukauden pohjasta, eli ainakin sen verran kestää se pohja sitten, niin usein nimenomaan lokakuussa on ollut näitä pohjia. Eli tässä kun tämän viikon jälkeen siirrytään lokakuuhun, jos meillä tässä on vaikka vielä pikkasen sitä laskuvaraa tuolla markkinoilla, jos mennään vaikka sinne aikaisemmin graafeilla puhuttuun 3500 tai 3600 pisteeseen, missä meillä oli ihan mielenkiintoisia tukitasoja, niin se pohjahan voisi muodostua silloin tuossa lokakuussa nimenomaan, kun ehkä kukaan ei sitä odota ja kaikki näyttää taas niin mustalta ja synkältä, niin siinä olisi yksi mahdollisuus siihen, että ainakin näiden tilastojen mukaan lokakuu on yleinen pohjakuukausi, ja jos se loppuvuosi on niin ruusunen kuin se usein on ollut, niin ehkä me saadaan vielä jonkunmoinen vuoden lopun ralli tässä aikaa. Viime viikon keskiviikkona Fedi tunki oikein kunnolla luun kurkkuun markkinoilla ja otti kunnon tämmöisen niin kuin niskalenkin ja sanoi, että nyt otetaan happivekeet. Nyt ei niin kuin minkäännäköistä helpotusta ole luvassa. Joo, tosiaankin markkina yllätty jälleen siitä, että kuinka tiukkana Fedi
pysyi tuon oman rahapolitiikan suhteen ja kuinka paljon noita ennusteita nostettiin noiden koronnostojen suhteen ja kuinka pitkäksi aikaa Fed nyt niin kuin signaloi sitä, että noi korot jätetään oikeasti sinne korkealle. Eli niin kuin tästä Fedin korkoennusteesta näkyy, niin noi avomarkkinakomitean jäsenet, mistä jokainen on yksi noista sinisistä pisteistä, niin ne odottaa, että korot olisi vielä ensi vuodenkin lopussa tuolla yli 4,5% keskimäärin. Eli siinä, missä markkina oli jo toivonut, että niitä korkoja lähdettäisiin laskemaan ennemminkin tuossa ensimmäisen vuosipuoliskon aikana, ensi vuoden aikana, niin Fed signaloi sitä, että niitä ennemminkin niitä nostoja jatketaan vielä pidemmälle ja niitä korkoja pidetään kauemmin tuolla korkealla kuin mitä markkina haluaisi kuulla tällä hetkellä. Eli ne korot, mistä tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin ne on myrkkyy markkinalle ja koko ajan nämä korkoennusteet on vaan mennyt negatiivisempaan suuntaan noin niin kuin markkinan näkökulmasta. Ja se kyllä aiheuttaa ei pelkästään tuskaa tuonne osakemarkkinoille, vaan oikeasti myös tuonne reaalitalouden puolelle, kuten tuossa aikaisemminkin mainitsin. Eli tosiaankin toi karhumainen skenaario, mistä mä oon puhunut ja pitänyt sitä 30% todennäköisenä, niin se kyllä ehdottomasti on niin viimeisen viikon aikanakin taas vahvistunut lisää siitä se todennäköisyys. Ja kyllä itse ainakin on muuttanut näkemystä sen suhteen, että etenkin niin kuin toi makrotalouden osalta toi näyttää siltä, että nytten mennään syvempään taantumaan kuin mitä ehkä aikaisemmin olisi toivonut. Ja tämä johtuu hyvin pitkälti siitä, että mitä keskuspankit nyt tekee. Eli aikaisemmin kun elvytettiin ennätysmääriä, elvytettiin kovempaa kuin ikinä historiassa aikaisemmin, käytettiin ensimmäistä kertaa valtioiden toimesta helikopterirahaa, lähetettiin niitä shekkejä suoraan kotitalouksille, niin se elvytys meni täysin yli, eli sitä ei lopetettu silloin, kun se olisi pitänyt lopettaa siinä vaiheessa, kun taloudessa meni jo hyvin, yritykset teki ennätystuloksia, sitä elvytystä jatkettiin siinä vaiheessa. Ja se aiheutti tämän ongelman, mitä nyt ikään kuin lähdetään ratkomaan. Eli jos katsoo historiaa, niin tuntuu siltä, että nämä keskuspankit ei osaa tehtäväänsä ja ne aina joko elvyttää tai kiristää liikaa, jotka itsessään aiheuttaa sitten nämä kriisit. Eli nyt tämä inflaatiokriisi, jos sitä voi näin kutsua, on aiheutunut siitä, että rahapolitiikka oli liian pitkää, liian löysää, ei lähdetty kiristämään. Ja nyt kun lähdetään kiristämään, niin lähdetään kiristymään hyvin heikkoon taloussuhdanteeseen, heikkenevään taloussuhdanteeseen. Ja se kiristäminen aloitetaan aivan liian myöhään. Eli Fedihan aloitti koronnostot vasta alle puoli vuotta sitten, sen jälkeen kun inflaatio oli ollut Jenkeissä korkealla jo yli 1,5 vuotta. Sitä aikaisemmin ei tehty mitään toimia, ja nyt niin kun kuluttajaluottamus on pohjamudissa, niin vedetään niin kuin jarrut pohjaan. Ja näillä ohjauskorkojen nostoilla on semmoinen vaikutus, että se tulee yleensä vasta 6 kuukauden, 12 kuukauden, ehkä jopa pidemmälläkin aikavälillä, milloin se näkyy tuolla varsinaisessa taloudessa. Eli nytten, kun ollaan menossa jo vähän niin kuin jyrkänteeltä alas, niin sitten Fed työntää lisää vauhtia ja sanoo makrotaloudelle hei. Eli aikaisemmin, kun tuntui siltä, että keskuspankit teki kaiken välttääkseen taantuman, niin nytten suorastaan talous pakotetaan taantumaan ja todennäköisesti myös jonkunlaisen deflaatioon. Eli toi Fedin pivotti sen suhteen, että lähdetään kiristämään taloutta, tuli oikeastaan siinä vaiheessa, kun inflaatiohuippu jo melkein saavutettiin. Eli se Fedin kiristykset alkoi hyvin lähellä sitä todennäköistä inflaatiohuippua, ja nyt kun se inflaatio tulisi käytännössä itsestään jo alaspäin, niin Fedi pelkästään peruutuspeliin katsomalla työntää talouden syvempään taantumaan kuin mikä olisi niin kuin järkevää ja suositeltavaa. Eli kun viimeiset 15 vuotta keskuspankkirit oikeastaan ollut osakemarkkinoiden ja osakesijoittajien kavereita siinä mielessä, että aina kun on pienikin rasahdus kuulunut, niin kuin ollaan täällä TC:ssäkin oikeastaan viimeiset vuodet katsottu, että aina kun se pikkuinen rasahdus tulee, niin se tulee aina Fedi, EKP, turvaverkkonsa kanssa ja nostaa markkinat taas nousuun, mutta tällä hetkellä sitä ei vaan ole. Eli tilanne on muuttunut hyvinkin radikaalisti nyt oikeastaan viimeisen puolen vuoden aikana. Joo, ja se on ollut oikeastaan aika yllättävää, enkä itse olisi uskonut, että keskuspankkirit olisi nyt noin dramaattisesti valmiita muuttamaan sitä
omaa toimintaansa ja oikeastaan niin kuin tarkoituksenmukaisesti ajamaan talouden taantumaan, ja ei pelkästään taantumaan, vaan luultavasti niin kuin näillä prinsiipeillä ainakin mennään syvempään taantumaan, josta noita korkoja nostetaan tohon tahtiin. Et ongelmahan toi jonkun Jenkkien keskuspankki nostaa noin kovaa tahtia noita korkoja. Nyt ollaan nähty, että mitä se on tarkoittanut tuolla niin kuin valuuttamarkkinoilla. Meillähän on niin kuin euro on tipahtanut niin kuin tosi lyhyessä ajassa alle pariteetin. Se kävi jo 0,95 lukemissa. Punta Briteissä oli oikeastaan romahduksessa tuossa loppuviikosta ja vielä eilen maanantaina. Eli valtavia liikkeitä valuuttamarkkinoilla, koska ne korkoerot ja oikeastaan tuo yleinen paniikkikin sitten saa sijoittajat hamstraamaan dollareita ja oikeastaan niin kuin osittain pakottaa sitten myös näitä muita keskuspankkeja toimiin, joko puolustamaan omaa valuuttaansa tai sitten nostamaan korkoja, jotta se valuutta olisi taas houkuttelevampi sijoittajien näkökulmasta. Joten etenkin näillä velkatasoilla siitä saadaan jonkunlainen tämmöinen velkakriisin siemen kylvettyä kyllä. Kysymys on vaan se, että mennäänkö jonkunlaiseen velkakriisiin nyt tässä vaiheessa vai ei, mutta ainakin niin kuin riski sille on kasvanut huomattavasti, että tästä saadaan jonkunlainen velkakriisi. Eli kuten nähdään, niin monien valtioiden noin lainakorot on pompannut tosi nopeasti, tosi lyhyessä ajassa, ja se on toki vaikuttanut myös niin kuin laajemminkin tuonne finanssijärjestelmään, joka osittain vaikuttaa jo siltä, että se alkaa pikkasen natisemaan liitoksissa, ja se on kaikista niin kuin, pelottavin asia osakemarkkinoidenkin kannalta, koska jossain vaiheessa, kun se paniikki leviää, niin sitten myydään oikeastaan kaikkea hinnasta riippumatta. Ja jos puhutaan niin kuin markkinoista ylipäätänsä, ja yleensä kun puhutaan osakemarkkinoista, niin se bondimarkkina, sehän on vielä se isompi markkina kuin se osakemarkkina. Jos katsotaan tämmöisen yleisen 60-40 portfolion tuottoja, eli siinä on 60% osakkeita, 40% erilaisia velkakirjoja, niin sen tämän vuoden tuotto on yli -20%. Ja kun katsoo tätä taulukkoa, niin pitää mennä tuonne 1930-luvun lamaan, ja tuohon suureen romahdukseen tuolla markkinoilla, kunnes me löydetään yhtä heikkoja vuosituottoja tästä 60-40 portfoliosta, joka yleensä on ollut semmoinen, joka tarjoaa sijoittajille hyvin suojaa. Eli tänä vuonna oikeastaan niin kuin mikään sijoitusasetti ei ole ollut turvassa. Ja jos niin kuin tämä lasku noissa niin kuin bondien arvoissa ja osakemarkkinoilla tästä vielä kiihtyy, niin se aiheuttaa kyllä selkeästi stressiä tuonne koko finanssijärjestelmään, koska tiedetään, että se on yleisestikin vivutettu, ei ehkä ihan niin vivutettu monelta osin kuin silloin ennen finanssikriisiä, mutta tuolla niin kuin tiettyjen pankkien tämmöiset luottoriskijohdannaiset ja muut niin on pompannut jo ehkä sinne finanssikriisin tasoille, eli siellä on esimerkiksi toi Credit Suisse-pankki Euroopasta, niin siellä osakekurssi ja nämä CDS, luottoriskijohdannaiset, niin jo vähän kertoo semmoista tarinaa, että se voi olla, että joudutaan ihan kohta pelastustalkoisiin taas EU-kansalaiset, kun pelastetaan noita pankkeja tuolta Keski-Euroopasta. Ja tosiaankin toi Britit, mistä mainitsin, että punta romahtaa, niin sielläkin tämä brittivaltioiden velkakirjojen korko, niin se on pompannut ihan muutamassa kuukaudessa tuolta alle 2% yli 4%. Nämä on semmoisia liikkeitä, mitä ei käytännössä niin kuin koskaan nähdä markkinoilla. Nämä kertoo siitä, että nuo bondimarkkinatkin on niin kuin äärimmäisessä stressitilassa tällä hetkellä. Ja siitä kuvaa myös tämmöinen MOVE-indeksi. Eli tämä on niin kuin velkakirjojen volatiliteetti-indeksi. Eli sama mikä VIX-indeksi on osakkeille, niin tämä MOVE-indeksi on noille velkakirjoille. Ja kuten tästä nähdään, niin toi volatiliteetti tuolla velkakirjojen puolella on jo rajumpaa kuin mitä nähtiin silloin finanssikriisin pahimpina hetkinä. Eli etenkin niin kuin tämä markkina, joka on isompi markkina, niin on tällä hetkellä tämmöisessä äärimmäisessä stressitilassa. Ja jos tämä menee niin kuin tästä vielä heikompaan tilaan, niin se varmasti säteilee myös tuonne osakemarkkinoiden puolelle. Eli käytännössä se, mitä keskuspankit on tehnyt ja aloittanut sen ison hyökyaallon tuolla koroissa, niin se näkyy nimenomaan täällä niin kuin velkakirjamarkkinoilla tällä hetkellä. Ja siellä nähdään ihan äärimmäistä volatiliteettia, jota ei olla nähty vielä osakemarkkinoilla, mutta tilanteen huonontuessa tämä voi olla yksi semmoinen katalyytti, joka käynnistää jotain
isompaankin laskua sitten taas tuolla markkinoiden puolella. Eli jos mä nyt ymmärsin oikein, niin jos VIX-indeksi ja sen kehitys oikeastaan kuvaa sitä, että mitä korkeammalle se menee, niin sitä huonommin osakemarkkinoilla menee, ja nyt tämä MOVE-indeksi, niin jos tämä vaikuttaa sitten siihen velkakirjamarkkinaan, niin se taas sitten vaikuttaa oikeastaan talouteen, mikä sitten taas omalta osaltaan vaikuttaa taas sitten sinne osakemarkkinaan, niin tämän nousu ei ainakaan nyt näiden päätelmien mukaan ole hirveän hyvä juttu. Jota on selkeästi iso punainen vilkkuva valo tällä hetkellä tuolla markkinoilla, ja se selkeästi säteilee tuolla eri valuutoihin, eri maiden velkakirjoihin, ja siellä on tällä hetkellä niin kuin semmoisia riskejä, jotka tuo mieleen kyllä eurokriisin silloin, kun Italian ja muiden Etelä-Euroopan maiden velkakirjojen korot pomppasi rajusti, ja sillä oli selkeästi niin kuin vaikutuksia hyvin laajakantaisesti niin osakemarkkinoille kuin muuallekin. Ja sitten sen varsinaisen, miten me saadaan susta parempi treidaaja-osion pariin. Eli meillä on nyt noin 150 jaksoa tehty tässä näitä, niin voi olla, että siellä on ne jotkut, jotka on katsonut ihan alusta lähtien ja on hyvinkin mukana tässä, että mistä täällä oikeastaan puhutaan ja mitä siellä graafeilla oikeastaan tapahtuu. Mutta siellä saattaa myös olla niitä tyyppejä, jotka on tullut ihan vasta vaikka eilen mukaan, katsonut, että okei, tekninen analyysi, liian vaikeaa, liian hapokasta, ei pysty, jättää leikin sikseen. Mutta tämä olisi nyt niinku just sua varten. Eli jos et ole ennen katsonut Traders Clubia tai ylipäätään et tiedä oikeastaan, että mitä tekninen analyysi on, niin pyritään nyt tästä eteenpäin viikko kerrallaan menee taas vähän niin kuin semmoinen rebootti oikeastaan koko tähän aiheeseen. Eli mitä tekninen analyysi on, mitä se sisältää, millaisia indikaattoreita, miten sitä voi hyödyntää, käyttää ja niin edelleen. Ja pyritään menee jopa vielä vähän pidemmälle kuin mitä silloin tavallaan ekalla kierroksella vedettiin silloin ihan niin kuin ykkösjaksosta lähtien. Mutta miten se tekninen analyysi nyt oikeastaan on? Ehkä monet verrastaa sen tuonne niin kuin naisten horoskooppeihin, niin kuin, että tämä on nyt vaan niin kuin miesten horoskoopit, eli tämmöistä huuhaata, että piirretään vähän kaiken näköisiä käppyröitä ja katsotaan vähän niin kuin graafeilta mukamassa, että mihin hinta menee. Mutta miten me esimerkiksi täällä käytetään teknistä analyysiä, niin se on riskienhallintatyökalu, millä pystyy vaan ehkä tunnistamaan paremman riskituottosuhteen tradeja markkinoilla, ja nimenomaan TA on siitä mun mielestä mielenkiintoinen ja kiva työkalu, koska fundan puolesta sä voit totta kai haarukoida ehkä pidemmän aikavälin keissejä ja katsoa, että mikä siellä on aliarvostettu, mikä siellä on yliarvostettu, teet myyntejä ja ostoja sen mukaan. Mutta se ei anna sulle semmoista eksaktia aikaa siihen, että saattaa hyvinkin olla, että joku firma, joka on aliarvostettu, niin se aliarvostus saattaa jatkuu jopa vuosia. Mutta sitten taas TAn puolesta, niin se pystyy antamaan sulle ainakin paremman onnistumisprosentin sen ajoittamisen suhteen kuin sitten taas funda. Eli kun osakkeen hinta, sehän heiluu niin kuin päivästä, sekunnista, viikosta, kuukaudesta, millisekunnista toiseen, niin eihän se niin kuin yrityksen funda siellä taustalla, sehän ei muutu yhtä nopeeseen tahtiin, mutta sitten taas TA, niin se antaa sen tavallaan just sen työkalun siihen, että sä pystyt pelaamaan myös lyhyemmällä aikavälillä, jos semmoinen treidaaminen kiinnostaa ylipäätään. Totta kai eihän tämä kaikille sovi eikä ketään kiinnostakaan välttämättä, mitä me täällä puhutaan, mutta nyt me puhutaan tästä asiasta. Ja sähän oot käyttänyt teknistä analyysiä joku 15 vuotta suurin piirtein, ja nämäkin jutut, mitä tässä slaidilla näkyy, niin nämä on siitä sun Treidaa kuin ammattilainen e-kirjasta, mistä on ehkä jossain vaiheessa tulossa myös ääniversio, kunhan saan sen editoitua. Mutta mitä mieltä sä ylipäätään oot teknisestä analyysistä? No mun mielestä se on nimenomaan, kuten sanoit, niin riskienhallintatyökalu, joka parantaa onnistumisprosentteja niissä tradeissä. Ja nimenomaan tarjoaa myös sitten sen riskienhallinnan siihen, eli se, että sä tiedät, milloin sä oot väärässä siinä. Ja kuten hyvin kuvasit, niin lyhyellä aikavälillä sitä osaketta ei oikeastaan voi analysoida millään muulla tavalla kuin teknisen analyysin kautta, koska etenkin kun mennään, puhutaan vaikka päivän sisällä, että minkä takia kun yhtiön kurssi elää, kuten se elää vaikka tänä päivänä, niin sille ei juurikaan ole mitään muuta perustetta kuin se, mitä se kysyntä ja tarjonta siellä markkinoilla tekee. Eli se heiluttaa sitä kurssia koko ajan sekunnista toiseen, ja se muodostaa semmoisia päivän sisäisiä trendejä, että vaikka kurssi voi mennä tänään 1% ylös, 2% alas ja sen jälkeen 1% ylös, kurssi ei oikeastaan liikkunut päivän aikana mihinkään, katsotaan sitä lopputulosta, mutta päivän sisältä löytyy hyviä liikkeitä molempiin suuntiin, etenkin tässä markkinassa, missä nyt eletään, missä volatiliteetti on tosi korkealla ja heiluttaa vahvasti noita yhtiöiden kursseja. Ja näin lyhyen aikavälin heiluntaa pystyy hyödyntämään vaan teknisen analyysin avulla oikeastaan. Ja toki tuossa teknisen analyysin on myös se hyvä puoli, että ei sen tarvitse olla pelkästään sitä hyvin lyhyttä aikaväliä, vaan nämä samat konseptit
ja työkalut, indikaattorit toimii myös pidemmillä aikaväleillä. Mutta ehkä yleensä puhutaan siitä, että teknistä analyysiä hyödynnetään nimenomaan tälle lyhyemmällä aikavälillä. Puhutaan päiväkaupasta, swing-treidaamisesta, kun puhutaan muutamien päivien, viikkojen tradeista ja niin edespäin. Ja hyvä myös huomata, että tämä tekninen analyysi ei ole mikään varma suora tie onneen, vaan tässä tulee niin kuin hyvin paljon vääriä signaaleita. Eli jos sä teet paljon tämmöistä lyhyttä kauppaa, niin sä oot oikeastaan tosi usein väärässä. Ja sitten pitää oppia olemaan väärässä silloin, kun lähdetään treidaamaan. Et menestyvä treidaaja tarvii niin kuin mentaalisia kykyjä sekä myös sitten hyvää kassan ja riskien hallintaa, jotta näitä omia teknisen analyysin strategioita pystyy sitten onnistuneesti ja voitollisesti hyödyntämään lyhyessä sekä pitkässä juoksussa tuolla markkinoilla. Ja sitten ihan konkretian pariin. Eli jos katsotaan alkuun, että mitä nämä kynttilät täällä graafilla on. Okei, nämä on tosi basic juttuja, että jos tavallaan nämä on jo tuttua huttua, niin voi oikeastaan hypätä suoraan sen salkkukatsauksen puolelle, mutta näille uusille tyypeille, jotka ei vielä oikeastaan tiedä, että mistä on kyse, niin nämä kynttiläthän siis kertoo, että missä hinta huitelee minäkin ajanhetkenä. Että tässä tosiaan nyt on minuuttikynttilät, eli jokainen kynttilä sisältää minuutin verran hintadataa. Ja miten toi hinta nyt oikeastaan niin kuin näkyy tuossa kynttilässä, niin tuossa toi edellinen kynttilä, just joka on toi vihreä kynttilä, niin se on aloittanut tikkaamaan tuosta kynttilän kehon alalaidasta. Sen jälkeen se on heilunut sitten koko ton kynttilän mitalta, eli otetaan noin hännätkin mukaan, sekä ylhäältä että alhaalta, ja sitten sen minuutin päätteeksi se on päättänyt siihen kehon ylälaitaan. Ja nyt sitten taas tämä seuraava minuutti, kun on lähtenyt tikkaamaan, niin okei, no nyt se vaihtelee punaisen ja vihreän välillä, mutta jos kyseessä olisi punainen kynttilä, niin se aloitushetki on sen punaisen kynttilän kehon yläpääty, sitten se on taas heilunut koko kynttilän mitalta sen minuutin aikana, ja se päättäisi sitten sinne punaisen kynttilän kehon alalaitaan. Ja se kertoo sitten siitä, että missä se hinta on niin kuin sen tietyn ajan hetken alussa ollut, lopussa ollut ja siinä välissä. Niin kuin nähdään, niin nyt toi loppujen lopuksi muodostikin sitten punaisen kynttilän, eli nimenomaan toi kehon ylälaita on se, mistä se aloitti, ja sen jälkeen se sitten heilu koko kynttilän mitalta hännät mukaan lukien ja päätti sitten ton punaisen kehon alalaitaan. Ja nyt se sitten taas piirtää taas seuraavaa kynttilää, joka kertoo sitten taas, että missä hinta on poukkoillut seuraavan minuutin aikana. Jos miettii sitä, että miten mä itse katson näitä kynttilöitä, niin mua kiinnostaa hyvinkin paljon se, että kuinka suuria ne on ne kynttilät ja muodostuuko niihin jotain erityispiirteitä, kuten vaikka pitkiä häntiä yläpuolelle tai alapuolelle, jotka voi kertoa sitä ostajien ja myyjien balanssista. Eli tosiaankin esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, kuten tässä, missä me nähdään tämmöisiä voimakkaita, isoja, vihreitä kynttilöitä, jotka avaa täältä ihan kynttilän pohjasta ja sulkee aivan tänne ison vihreän kynttilän huippuihin, niin voidaan vetää johtopäätöksiä pikkasen siitä, että mikä se on se ostajien ja myyjien balanssi sillä hetkellä siellä markkinalla. Eli selkeästi ostajat on huomattavasti vahvempia tai aggressiivisempia kuin ne myyjät siellä markkinalla. Tämmöinen tilanne yleensä johtaa siihen, että se hinta jatkaa nousua myös tästä pisteestä eteenpäin. Eli kuten tässä nähdään, niin saadaan seuraavaksi myös tämmöinen aika iso vihreä kynttilä, mutta sen jälkeen saadaan tämmöinen kynttilä, joka muodostaa selkeän ison hännän tänne yläpuolelle. Tässä nähdään, että myyjät on selkeästi aktivoitunut siellä markkinalla ja painanut tämän kynttilän aikana tämän hinnan takaisin tänne lähes lähtöpisteeseen. Yleensä nimenomaan kun saadaan tämmöisiä isompia häntiä jommalle kummalle puolelle kynttilää, ne voi merkata semmoisia kohtia, missä hinta ainakin hetkeksi kääntyy toiseen suuntaan, kuten tässäkin tapauksessa me ollaan nähty. Vastaavasti sitten nuo hännät tuolla alapuolella kertoo sitä ostopaineesta, eli täällä meillä on yksi hyvä esimerkki siitä semmoista kynttilästä, missä on iso häntä täällä alapuolella, ja se osuu oikeastaan tänne samaan tasoon, mistä aikaisemmin on jo löytynyt selkeästi ostajia, niin tässäkin kohtaa meillä on parikin kynttilää, missä on aika pitkä häntä, ja sen jälkeen hinta lähtee toiseen suuntaan, kun ostajat on selkeästi hetken aikaa taas kontrollissa tuolla markkinoilla. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin todettiin, näitä kynttilägraafeja, näitähän voi siis tarkastella oikeastaan millä aikavälillä tahansa. Täällä palvelussa, mitä me nyt käytetään, eli TradingView, niin täällä on nämä minuuttikynttilät. Sitten seuraavana tuolla on meillä ylälaidassa vaihtoehtona 5 minsan kynttilät, mikä tarkoittaa sitten sitä, että yhden kynttilän sisällä on 5 tuommoista äskeistä minuutin kynttilää. Eli siellä on se kaikki hintadata, mitä sen 5 erillisen minuuttikynttilän aikana on tapahtunut. Sitten tuolla on myös tuntikynttilää, joka sitten totta kai taas
kertoo, että mitä 60 minuutin aikana on tapahtunut. Eli se kerää vaan koko ajan ja enemmän hintadataa sisälleen se yksittäinen kynttilä. Ja voidaan ottaa jopa viikkokynttilöitä, mikä totta kai sitten taas sisältää koko viikon datan. Eli yhden viikkokynttilän sisällä on kaikki se hintadata, mitä yhden viikon aikana on tapahtunut, eli sinne mahtuu aika monta minuuttikynttilää. Jos palataan takaisin tänne minuuttigraafeille tarkastelemaan sitä, että mitä Nasdaq-indeksi on tämän päivän aikana tehnyt, ja ei katsota pelkästään yksittäisiä kynttilöitä, vaan katsotaan sitä, että mitä nämä kynttilät jälkeen muodostaa tänne graafeille. Eli treidaajana yleensä pyritään tunnistamaan trendejä. Ja voisi sanoa oikeastaan näin, että tämä hinta tuolla markkinoilla voi liikkua ylöspäin, alaspäin tai sitten tämmöisessä rangeissa, missä pompitaan edes takaisin tiettyjen tasojen välillä. Ja tämä päivä on oikeastaan niin kuin aika hyvä kuvaamaan sitä, että kuinka meillä heti tuossa Euroopan auetessa Nasdaq-indeksi on ollut vahvassa nousutrendissä, minkä jälkeen se on hetken aikaa mennyt sivuttain ja kääntynyt takaisin laskutrendiin. Sen jälkeen ollaan hetken aikaa mennyt tämmöisessä selkeässä rangeissa, ja siitä kun ollaan pompattu yli, niin ollaan käännytty takaisin taas nousutrendiin, ja pienen konsolidaation, eli semmoisen ajan jälkeen, kun mennään hetken aikaa sivuttain tämmöisessä rangeissa, ollaan palattu taas siihen nousutrendiin. Ja jos puhutaan tuki- ja vastustasoista, niin ne on semmoisia tasoja, missä hinta on käynyt useamman kerran, mistä se on selkeästi löytänyt joko ostajia tai myyjiä ja sen jälkeen kääntynyt toiseen suuntaan. Eli suhteellisen selkeästi voidaan nähdä, että etenkin tässä range-tilanteessa meillä on muodostunut tämmöinen taso, jossa ollaan käyty useamman kerran. Nämä ei ole koskaan välttämättä ihan täysin pisteelleen, vaan nämä on enemmänkin tämmöisiä alueita, mistä se tuki tai vastus yleensä löytyy. Eli ne ei välttämättä ihan sentilleen aina täsmää, mutta nähdään, että selkeästi 3 kertaa ollaan käyty hakkaamassa tätä vastustasoa sen jälkeen, kun ollaan menty sen alapuolelle joskus aikaisemmin. Ja oikeastaan tässä nähdään, että siinä vaiheessa, kun hinta niin sanotusti breikkaa tämmöisen vastustason yläpuolelle, niin mennään hetken aikaa ylöspäin. Tässä tapauksessa nähdään myös tämmöinen niin kuin sanottu pullback suoraan takaisin tähän vastustasoon, joka nyt taas toimii tukitasona, koska se ollaan rikottu ylöspäin. Eli näistä tasoista puhutaan vastustasona aina silloin, kun ne on hinnan yläpuolella, ja sitten tukitasoina silloin, kun ne on hinnan alapuolella. Eli käytännössä nyt, kun tämä vihreä viiva tässä on toiminut vastustasona, se toimii vähän niin kuin kattona sille hintaliikkeelle, mutta sitten taas jos tämä niin kuin alapuolelle piirtää tämän viivan, niin se toimii vähän niin kuin trampoliinin lailla, eli aina kun tullaan koskemaan sitä, niin hinta saakin sitten pomppua aina ylöspäin. Kyllä, ja näitä oikeastaan nähdään täällä pitkin päivää, eli meillä selkeästi toinen tämmöinen tukitaso muodostuu suurin piirtein näille tasoille, ja vastustaso taas suurin piirtein näille tasoille, ja kun tämä taas rikotaan jompaa kumpaan suuntaan, niin saadaan sitten vahvempaa liikettä taas siihen suuntaan, mihin suuntaan se tuki tai vastustaso ollaan rikottu, eli tässä tapauksessa ylöspäin. Ja tuonne graafeillehan pystyy piirtämään kaiken näköisiä tuki- ja vastustasoja, joko näiden trendien mukaisesti yrittää katsoa vähän, että näiden kynttilöiden huippujen tai pohjien kautta piirtää viivoja, ja ne toimii sitten omalta osaltaan tuki- tai vastustasoina. Meillä on myös lisäksi piirrettynä tuonne graafille nyt noin 3 liukuvaa keskiarvoa, jotka taas myös omasta puolestaan toimii sitten erilaisina tuki- ja vastustasona. Että käytännössä kaikki viivat, mitä sä voit tuonne graafille piirtää, tai kaikki viivat, mitä sä siellä näet erilaisten indikaattorien avulla, niin ne toimii sitten aina tuki- ja vastustasoina. Mutta puhutaan niistä liukuista keskiarvoista ja muista indikaattoreista seuraavissa jaksoissa. Tässä on nyt aika tämmöinen basic johdanto oikeastaan koko teknisen analyysin pariin, ja tehdään nyt niin, että jatkossa aina joka jakson lopussa tulee tämmöinen pikkuinen pläjäys teknisen analyysin syövereistä ja maailmasta. Ja jos tämä oli sun mielestä hyödyllistä ylipäätään, niin muista pistää peukkua. Mä tiedän, että siellä on varmaan muutamia katsojia ainakin, jotka tietää jo nämä asiat, mutta pyritään menee nyt tästä jakso kerrallaan step by step vähän syvemmälle ja syvemmälle koko ajan tuohon teknisen analyysin kiehtovaan maailmaan. Mutta sitten vielä loppuun, niin käydään katsoa, että mitä niihin meidän salkkuihin kuuluu. Aika tyhjältä tämä Jukka sun salkku näyttää edelleen, mutta niin kuin tuossa aikaisemmin jaksossa sanoitkin, niin aika hyvin sä oot pystynyt kumminkin uimaan vastavirtaan indekseihin nähden, että vaikka tuolla on tuo Tesla nyt himpun verran vaan plussalla, niin silti salkku on kivunnut ihan pikkiriikkisen ylöspäin, kun taas sitten indeksit on kumminkin sukeltanut aika lailla.
Joo, kyllä se viime viikon neutraali näkemys oli ihan järkevä ja kuten aikaisemmin mainitsin, niin pikkasen shortti oli tuossa välissä tuolla salkussa. Teslaa tuli kevennettyä. Eli kuten salkku kuvastaa edelleenkin, niin aika neutraali näkemys. Eli ollaan selkeästi tällä hetkellä laskutrendissä, mutta ollaan myös niin ylimyytynä, että hirveästi ei ole shorttina. Eli silloin kun ei ole vahvaa näkemystä, niin ei ole pakko tehdä mitään. Odotetaan nyt hyviä pelipaikkoja ja tehdään sitten niitä hyvän todennäköisyyden treidejä, kun niitä hyviä pelipaikkoja sitten muodostuu tuolta markkinoilta. Eli mukavasti kyllä uitu nyt vastavirtaa viime viikkoina, kun markkina on mennyt tosi rajusti alaspäin, niin salkku on mennyt ylöspäin ja eroa ja kaulaa tuohon markkinakehitykseen on saatu kasvatettua tässä viimeisten viikkojen aikana vielä niin kuin huomattavasti, vaikka oma salkku ei hirveästi ole mennyt kuitenkaan ylöspäin. Mutta tuottoero kuitenkin aika makea tommonen, paljon tuosta tulee, 50% SP500-indeksin verrattuna. Miten sitten sun salkku? No, täällä mä vähän lähdin ottaa kaulaa indeksiin, mutta nyt sitten se kaula on kurottu aika lailla umpeen. Nyt ollaan menty indeksin mukana siis viime viikot. Salkkuun on tullut tehty myös muutamia myyntejä nyt tässä viime aikoina, eli heitin nyt sieltä Celsiuksen, eli tämän energiajuoma-brändin pois, Teslan heitin pois, shortista, mikä on tuottanut nyt tällä hetkellä ton joku 800 pinnaa, niin se rullaa edelleen siellä, mutta mä myin siitä siis puolet pois ennen sitä Fedin viime keskiviikkosta ilmoitusta, eli ihan vaan riskihallinnallisista syistä. En viittinyt lähteä ihan täydellä, mutta siis tällä kyseisellä täydellä shorttipainolla, mitä mulla oli salkussa, koska ikinä ei tiedä, että mihin suuntaan se heilahtaa, niin heitin puolet pois, jätin puolet salkkuun ja nyt se sitten rullaa siellä ainakin toistaiseksi. Tällä hetkellä en näe ainakaan syytä, että sitä tarvitsisi ihan vielä myydä pois. Olisi se ihan makeata, jos tuonne saisi ensimmäisen tenbackerin salkkuun, niin tuommoisen viputuotteen kautta. Ja niin kuin näkyy, niin uraani on ottanut turpaa aika lailla tässä viime aikoina, eli mullahan oli tosi nätti vihreä salkku vielä tuossa ainakin pari viikkoa sitten, että siellä oli double digit vihreätä lukua oikeastaan joka rivillä, mutta niin kuin näkyy, niin ne on nyt sitten lähtenyt punertaa tuon laskun myötä. Ja vaikkei mulla nyt ihan vielä vihreän puolella toi koko salkku on, ja ei ole sitä 50 pinnan kaulaa niin kuin sulla, YTD miinus 12,5 pinnaa suurin piirtein, niin se on kumminkin ainakin tällä hetkellä parempi kuin indeksi, ja varmasti osittain myös siitä syystä, että mullahan käteistä aika paljon edelleen salkussa, että nyt varsinkin kun tuli myytyä vielä tavaraa, niin nyt siellä on noin 50 pinnaa jo käteisenä kumminkin, ja no, siellä ne odottelee sitten parempia ostoaikoja, mutta niin kuin tuossa jaksossakin katsottiin, niin kyllä tässä varmaan pikkuhiljaa alkaa olla ihan hyviä oston paikkoja. En vielä tiedä, että mihin, koska esimerkiksi uraani on jo aika vahvasti salkussa, en tiedä viittiinkö lisällä enää sen enempää ihan vaan niin kuin riskienhallinnan takia, mutta katsotaan tässä nyt viikkojen ja kuukausien kuluessa, että jos sieltä löytyy jotain kivoja lappuja, mitä olisi hyvä hankkia salkkuun. Joo, kyllä mäkin on pikkasen tuolla ostonapin puolella nytten odottaa jonkunlaista ehkä lyhyempää tai jopa vähän pidempääkin rekyyliä tuolla markkinoilla, eli seuraillaan vielä sivusta, mutta varmaan seuraavankin viikon aikana jotain tuossa salkussa tulee tapahtumaan. Se oli varmaan sitten tällä kertaa tässä, eli samaa vanhaa tuttua, mutta sitten lisänä oli vielä tämä TA-osio, missä pyritään ainakin ottaa näitä uusia katsoja huomioon, ja kertokaa sekä uudet että vanhat katsojat, että mitä te haluaisitte oppia sieltä teknisen analyysin puolelta, niin pyritään ottaa sitten näihin jaksoihin mukaan. Käydään nyt totta kai nyt vähän niin kuin alusta lähtien näitä läpi, ettei ehkä heti hypätä syvimpään päätyyn, mutta ainakin saadaan sitten tuonne listalle, että mitä voitaisiin täällä käydä viikoittain läpi, ja samat vanhat tutut jutut muutenkin. Peukkuu, pistäkää kanavaa tilaukseen ja nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä treidejä. Morjens!